Mä haluan Terho onnitella sua loistavasti kirjoitettu kirja. Mika, mä haluan kiittää sua. Sä oot mahdollistanut tämän kirjan. Jumalauta Jussi. Siis noin kuvat. Pieni anekdootti. Mä tulin hieman huonolla asenteella, tennistunti oli mennyt pieleen ja mä olin aika väsynyt. Ja mä tulin hieman huonolla asenteella tähän Jussin kuvauksiin. Ja mä tajusin kesken kuvauksen, että tämän kaverin se suruton, virtuosimainen halu tehdä unohtumattomia kuvia ylittää mun pikkusieluisuuden ja tiukuttelu ja niin poispäin. Jussi sanoi aluksi, että ei ota kova hiki päälle, mutta mä en pysty, mä oon just pelannut siis tunnin tennistä, mä oon ihan kuiva, ei irtoa, mä en halua. Jussi sanoi, ota silti. Mutta mikäs kaveri tämä on? No sitten kun sitä kuvausta jatkettiin, yli tunti piti heiluttaa 32 kilosta kuulaa, että se oli tyytyväinen siihen. Muuten tuossa näkee, että ei ole keskivartalo oikeasti, ei pidä enää, näettekö sitä vuotaa. Nyt mä en puhu läskeistä, vaan siitä, että ei saatana pidä, ei niinku liian heikko. Läskeillä ei ole niin väliä, mutta se, että on heikko, se on 4-0. No niin, ei se mitään. Sitten jossakin vaiheessa, tästä tuli mulle tämän kirjan symboli, jossakin vaiheessa mä tajusin, että mä oon tekemisissä ainutlaatuisen kaverin kanssa. Sitä näytti mulle muutaman kuvan, sen kirjastokuvan, ja siellä eikö niin, 4 kuvaa. Mä katsoin, Jeesus, mitä kuvia se on ottanut. Sitten mä siinä erehdyin piipittämään, että voi vitsi, jos mä olisin tiennyt, että sä osaat ottaa tämmöisiä kuvia, niin mä olisin suhtautunut tähän vähän niin kuin asiallisemmin. Jussi Rauka sanoi, että Jari, mä lähetin sulle kaikki kuvat. Ei katkeruuden, loukkaantumisen, oikeassa olemisen, ei mitään kepitystä. Tosi tyynessä, että kyllä näistäkin hyvät kuvat saatiin. Tää on tää uusi polvi. Ne on tämmöisiä nykyisin. Ei me mitään hätää. Vähän voidaan vähemmän.